Tervetuloa kaikki mukaan vuoden 2021 kaksikieliseen Pax Naavis virtuaaliseen tapahtumaan. Mä olen Tuuve Holm ja mä toimin Turun kaupungin Itämeri-haasteen koordinaattorina. Ja voitte osallistua tähän keskusteluun chatissa, jossa muun muassa harjoittelijana Milla vastailee. Ja tämä tapahtuma tallennetaan ja sitten me julkaistaan se YouTubessa tämän jälkeen. Välkomna me till det femte tvåspråkiga Pax Naavis-evenemanget som har tre seger. Naturen, säkerhet och välsignelse. Jag heter Tove Holm och jag fungerar som moderator här idag. Jag arbetar för Åbo stad för Östersjöutmaningen som är Åbo och Helsingfors städers gemensamma program som arbetar för ett rent, produktivt och gemensamt hav. Ni kan delta i diskussionen i chatten där bland annat min praktikant Milla svarar. Och det här evenemanget bandas in och kommer att vara synligt på YouTube i efterhand. Pax Naavis pyrkii edistämään Itämeren suojelua ja turvallista veneilykulttuuria. Tapahtuman nimi Pax Naavis on latinaa ja viittaa rauhaan ja veneilyyn. Ja tämän tapahtuman idea on syntynyt yksityishenkilön toimesta ja tapahtuman järjestämisestä vastaavat Turun kaupungin Itämeri-haaste, Turun Mikaelin seurakunta ja Ruissalon telakka. Ja tänäkin vuonna meillä on huikea määrä kumppaneita mukana. Mukana tänä vuonna ovat Helsingin ja Turun kaupunki, Viking Line, Kajahdus, Jats City Turku ja Arkipelago Sea Jats, Suomen merimieskirkko, Pidä saaristo siistinä ry, Airisto Segelselskap i Åbo, Sirokoru, Paavo Nurmi Games, Varsinais-Suomen ELY-keskus, Turun seudun sukeltajat, sukellushistoriallinen yhdistys, Suomen meripelastusseura, Pilvilinna Media House, Arjasmaa-yhtiöt, Buster, Turun pursiseura ja Turun naispoliisilaulajat. Kiitos kaikille. Meidän tavoitteenamme on synnyttää perinne veneilijöiden kokoontumisajosta, johon voi osallistua myös ilman venettä. Me toivotaankin, että te kaikki jaatte tunnelmanne somessa koko toukokuun ajan, kuvana tai tekstinä tai videona, joko Facebookissa, Instagramissa tai Twitterissä,
tunnisteella, eli hashtagillä PaxNaavis. Ja kaikkien osallistujien kesken Suomessa niin arvotaan palkintoja. Viking Grace vuorokauden risteily kahdelle hengelle parivuotellisessa hytissä. Jokipiin pellavan pyyhesetin Arjasmaa-yhtiöiden lahjoittamana. Kahdet pelastusliivit Boosterin lahjoittamana. Muutamia roskarooperipipoja. Paavo Nurmi Gamesin tuotepaketti. Archipelago Sea Yachts teepaita ja kangaskassi. Turun naispoliisilaulajien 3 kappaletta Ocean Spirit-levyä ja 10 kappaletta 3 laivaa merellä singleä. Sekä 3 kappaletta ekohopeasta valmistettua Sirokorun Itämerikorusarjan Saving the Baltic Sea -riipusta. Ja tämä alkuvideo, jonka me nähtiin, niin Saaristomereltä telakalle, niin sen on kuvannut Pilvilinnan talonmies. Ja sen taustalla kuulimme Turun naispoliisilaulajan lauluyhtyeen Sireenit esittämän laulun Laineilla liidellen Helena Heimolan johdolla. Seuraavaksi siirrytään Ruissalon telakalle, jossa Eero Lehtinen ottaa meidät vastaan. Moi, mä oon Eero Lehtinen. Tervetuloa Ruissalon telakalle. 5. PaxNaavis-tapahtumaa vietetään poikkeusoloissa, mutta siitä huolimatta aurinko paistaa ja kaikilla on hyvä mieli. PaxNaavis on erittäin tärkeä tapahtuma. Se avaa veneilykauden, julistaa veneilyrauhan ja korostamme hyviä käytöstapoja myöskin vesillä. Joo. Ja seuraavaksi tapaamme Turun Mikaelin seurakunnan kirkkoherra Jouni Lehikoisen ja Suomen merimieskirkon merimiespappi Jaakko Laasian. Jouni Lehikoinen, Mikaelin seurakunta, Turku. Lasio Jaakko, merimiespappi Helsingistä. Jaakko, sä oot siis helsinkiläinen, eli elät rannikolla, meren äärellä. Mä elän itse asiassa järvenrannalla Lohjalla, mutta mun työpaikka on meren äärellä Helsingissä, että mä oon kahden veden loukussa. Mut hei, sit me ollaan ihan tavallaan samassa veneessä, että mä teen töitä täällä Turussa, mutta asun Paimiossa, ja Paimiokin on osittain merenrannalla. Niin on teillä jokikin. Jokikin on. Joo. Liikuuko sä vesillä kuinka paljon? No satunnaisesti. No, mäkin käytän enemmän noita isoja teräslaivoja, mitä tuossa rannassa on nytkin pari kappaletta. Joo, sama juttu. Mutta kyllä merellä ja vedellä on iso merkitys. Niin kun, jos ajattelee omaa elämää, niin kyllä veden ääreen pääseminen jotenkin rauhoittaa. Mä luulen, että mun 2 ensimmäistä elinvuotta niin mä oon asunut sillä, että ei ollut vettä lähellä. Mä sen jälkeen asunut aina rannalla. Ja vaikka tällainen niin kuin modernisti metsä on mulle tärkeä, niin kyllä sitä vettäkin pitää olla siinä. Et niin kuin välillä pääsee vähän rannatontakin katsomaan. Ehdottomasti. Sillä on kumminkin jotenkin sellainen rauhoittava, tyynnyttävä vaikutus. Ja tää on ollut kiva, tää PaxNaavis-juttu täällä Turussa. On ollut jo muutaman kerran tässä mukana. Siinä tuodaan hienosti esille tuo äärettömän hieno Saaristomeri, mikä tässä on. Siis päivälaiva Turusta Ahvenanmaalle ja miksei ihan Ruotsiinkin asti, niin se on niin kuin parasta, mitä Suomella on tarjota. Nimenomaan, ja me ehkä ei aina ymmärretäkään sen arvoa, kun me pidetään joskus näitä asioita vähän turhan itsestäänselvyyksinä. Ja hyvinkin myöhään, tai aikaisin keväällä ja myöhään syksyllä, niin siellä on paljon huviveneilijöitäkin liikkeellä, että tietysti on niitä, jotka sitä arvostaa. Vähän kateellisena mä katselen sieltä teräslaivan kannalta, että tuolla noikin menee paljon lähempänä tuota vettä. Näin on. Näkökulmat on erilaisia. Eikö niin? Ollaan lähempänä pintaa tai vähän korkeammalla. Joo. Mutta yhtä nättiä se on joka tapauksessa. On. Ehdottomasti. Ja kyllä me saadaan olla kiitollisia siitä, että meillä on tämmöinen aarre täällä Suomessa, kuin tämä Saaristomeri. Just niin. Pysyis nyt vaan jonkunmoisessa kondiksessa, niin
se olisi sitten vielä meidänkin lapsille ja niiden lapsille. Nimenomaan, ja siitä tämä Paksnavis myöskin haluaa meitä muistuttaa. Ja eiköhän, Jaakko, nyt sitten ryhdytä ihan hommiin, eli julistetaan tämä merirauha vuonna 2021. Näin teemme. Nu ska vi läsa en välsignelse för årets båtsäsong, år 2021. Det gör vi. Tämä vuoden merirauhan julistus on kuvattu viikko sitten Ruissalon telakalla, ja Jouni Lehikoinen, Turun Mikaelin seurakunnan kirkkoherra, julistaa merirauhan. Jouni Lehikoinen, Turun Mikaelin seurakunnan kirkkoherra. Ja tämän vuoden 2021 Pax Navis merirauhan julistustilaisuudessa saadaan pyytää jälleen kerran sitä, että kun liikumme merillä ja vesillä, meillä on hyvä siunaus ja menestys mukanamme. Ja siihen siunaukseen me saadaan seuraavan rukouksen sanoin olla liittymässä. Suoko luoja teille voimaa ja ymmärrystä muita vesillä liikkujia kohtaan, oli käyttövoimana tuuli, aurinko, polttoaine tai joku muu. Kunnioittakaa luonnonvoimaa, olosuhteita ja sääntöjä, jotka on tarkoitettu kaikkien osapuolten hyväksi. Näyttäkää hyvää esimerkkiä niille, jotka eivät tiedä, ja valistakaa niitä, jotka eivät ymmärrä. Opettakoon ja ohjatkoon taivaallinen Isä teille taitoa, tahtoa ja kykyä auttaa hätään joutuneita sekä ymmärrystä että vastuullisuutta toimintaa suhtautuessa Saaristomeren ainutlaatuisen herkän luonnon varjelemiseen. Antakoon kaikkivaltias Herra teille hyviä kelejä ja viisautta toimia tavalla, joka mahdollistaa tämän maanpäällisen ja merellisen taivaan säilymisen tulevillekin sukupolville. Tätä me pyydämme hyvän ja armollisen Jumalan nimeen. Aamen. Pax Navis, ett maritimt evenemang som strävar efter att främja skyddande av Östersjön och en trygg båtkultur. Evenemangets namn Pax Navis är latin och hänvisar till fred och båtliv eller segling. Evenemangets idé kom från en privatperson och för ordnande evenemanget svarar Åbostads Östersjöutmaning där jag arbetar, Tove Holm, och församlingen Turun Mikaelin seurakunta och Åbo båtvarv i samarbete med närmare 20 kompanjoner. Och vår målsättning är att starta en tradition för båtfolkets sammankomst. Dit kan man delta också utan en båt. Och årets utlysning av havsfreden är filmad på Åbo båtvarv för ungefär en vecka sedan. Och Jaakko Laasio, sjömanspräst från Finlands sjömanskyrka, utlyser havsfreden. Jaakko Laasio ja sjömansprest från Finlands sjömanskyrka i Helsingfors. Pax Navis är ett tillfälle då man tänker på skärgårdshavet i synnerhet, men på havet och havslivet i allmänhet. Jag ska läsa en välsignelse för alla som rör sig till havs. Må Gud skaparen ge er kraft att visa hänsyn för andra som rör sig till havs eller till sjöss, oberoende om deras drivkraft är vind, sol, bränsle eller något annat.
respektera naturkrafterna, omständigheterna och trafikreglerna som är avsedda för allas trygghet. Visa gott exempel för dem som inte vet och upplys dem som inte förstår. Må Gud, vår himmelske fader, lära er och ge er kunskap, vilja och förmåga att hjälpa dem som är i nöd, samt ge er förståelse och ansvarskänsla för att skydda Skärgårdshavets unika och ömtåliga natur. Må Gud den allsmäktige ge er goda väderförhållanden och vishet att agera på ett sådant sätt som möjliggör att den himmelska skärgården bevaras även till kommande generationer. I Guds namn. Amen. Merirauhan julistuksen yhteydessä olemme useita vuosia saaneet kuulla Ankkurit ylös-kappaleen, jonka saamme kuulla myös tänä vuonna. Tämä video tehtiin viime vuonna, vuoden 2020 virtuaaliseen Pax Navis-tapahtumaan. Kappaleen esittää Archipelago Sea Yachts All Stars, Antti Sarpila, Jussi Fredriksson ja Busse Melberg. Kiitos. Se oli siis Archipelago Sea Yachts All Stars. Antti Sarpila, Jussi Fredriksson ja Busse Melberg. Nämä videot, jotka me kuvasimme, jotka te näitte siinä alkupuolella, jotka nähdään taas loppupuolella, niin ne on kuvattu Saaristomereltä toukokuun alussa. Ja silloin me saimme myös tavata viikinglainen kapteenin Pamela Mäkelän
ja hän lähetti terveiset Pax Navis-tapahtumalle, jonka näemme seuraavaksi. Hei kaikki Pax Navisin seuraajat. Terveisiä täältä Viking Graceilta. Mun nimi on Pamela Mäkelä ja mä toimin kapteenina täällä. Eiköhän oteta iisisti tämä kesä ja otetaan huomioon kaikki muutkin täällä saaristossa. Nautitaan hienosta Suomen saaristosta ja Suomen kesästä. Hei Pax Navisin seuraajat. Terveisiä Viking Graceilta. Mun nimi on Pamela Mäkelä, olen laivan kapteenina. Pax Navis on tärkeä asia. Hyvää kesää. Befälhavaren på Viking Grace, Pamela Mäkelä, så skickar sina hälsningar till Pax Navis-evenemanget på Kyrkfjärden, söder om Norskata och norr om Korppu och Vatkast. Och Pax Navis utmanar alla som älskar havet att dela sina hälsningar via utmaningen i sociala medier under hela maj månad. Man kan sända sina egna havsfredshälsningar via hashtaggen Pax Navis som text, bild eller video, antingen då på Facebook, Instagram eller Twitter. Det vill säga vi uppmanar er alla och delta också via den vägen. Priser som kompanjonerna har skänkt lottas ut bland alla som deltagit via sociala medier. Och det här gör vi då i början av juni. Men nu ska vi se Pamela Mäkeläs hälsningar, även på svenska. Hej alla Pax Navis-följare. Hälsningar från Viking Grace. Jag heter Pamela Mäkelä och jag fungerar som befälhavare här. Ska vi njuta av sommaren tillsammans i finska vackra skärgården och navigera lugnt och ta i beaktande alla som rör sig. Trevlig sommar! Pax Navis-följare. Hälsningar från Viking Grace. Jag heter Pamela Mäkelä och fungerar som befälhavare. Pax Navis är viktigt. Njut av sommaren. Viking Gracein kapteeni Pamela Mäkelä sanoi, että liikutaan turvallisesti. Mutta miten? Itse koen, että haastavin kohta on saapua laiturille ja poistua siitä, josta saamme Booster Boatsilta opastusta seuraavaksi. Thank you.
Nyt me ollaan vähän nähty, miten voi tulla turvallisesti laiturille ja takaisin. Mutta sitten seuraava kysymys on sitten, että miten veneilijä sitten voi toimia niin ympäristöystävällisesti kuin mahdollista. Ja siihen me saamme vastausta Pekka Paavilaiselta Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Moro! Moro, moro! Mitäs Sintti hankaat? Mitä? Pakko putsata. Meidän mesta on kuule kaksijalkaisten laskevat veneistään kakkavesiä harva se päivä. Ja sitten pulahtavat itse uiskentelemaan omiin jätöksiin. Eli oot ihan siinä itsessään. Mut hei! On siitä muutakin haittaa kuin tuo sun luukin likaantuminen. Joo, sinileville ruokaa, pöpöjä, möhnää, töhnää. Oksettaa. Hei, please, älä tänne päin vaan. Purjo vaikka tuonne laiturille. Sinäkin voit toimia niin, että vedet pysyvät puhtaina ja vesiluonto voi hyvin. Älä lannoita merta, tyhjennä viemäriin. Hei. Olen Pekka Paavilainen Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Itämeri ei voi kovin hyvin tällä hetkellä. Ja me kaikki pystymme vaikuttamaan siihen. Tai oikeastaan meillä on kaikilla velvollisuus vaikuttaa siihen. Mereen tulee koko ajan liikaa ravinteita, roskia. Ja nyt annan muutamia vinkkejä ennen kaikkea veneilijöille. Ihmisen virtsassa ja ulosteissa on merkittäviä ravinteita. Siksi on tärkeää, etteivät jätevedet päädy mereen. Huolehditaan jätevesistä asianmukaisesti. Jos olet rannassa, niin kannattaa käyttää satamassa olevia vessoja. Mutta jos käytät veneen vessaa, niin on tärkeää, että ne jätevedet pumpataan imutyhennyslaitteella septitankista, jolloin ne päätyvät jätevesijärjestelmän piiriin. Jätevesijärjestelmässä ne käsitellään asianmukaisesti. Näitä laitteita on aika paljon nykyään käytössä rannikolla ja myös sisävesillä. Ja kattava listaus niistä löytyy esimerkiksi Pidä saaristo siistin ry:n nettisivuilta. Näissä kaikissa laitteissa on käyttöohjeet kyljessä ja niiden käyttö on varsin helppoa. Mutta käymäläjätevedet eivät ole ainoa veneilijän aiheuttama rehevöittämä kuormitus, vaan myös pesuvedet aiheuttavat kuormitusta. Sekä normaali peseytyminen olisi suotavaa tapahtua maissa, mutta myös astioiden pesu rehevöittää ja myös aiheuttaa haitallisia aineita mereen. Vaikka veneessä on lavuaari, niin ei ole suotavaa päästää niitä jätevesiä valumaan vesistöön sieltä viemärin läpi,
vaan voi käyttää esimerkiksi erillistä saavia, missä pesää astiat, tai sitten retkeilykäyttöön sopivaa tämmöistä kankaasta tehtyä allasta, joka ainakin omassa veneessä on juuri sopivan kokoinen, että se mahtuu lavuaariin. Sitten kun tiskit on hoidettu, niin voi kantaa vedet sinne rantaan, joko rannassa olevaan viemäriin tai sitten riittävän kauas vedestä. Esimerkiksi männyn juurelle, mistä ei löytyy maaperään. Myös monissa vierasvenesatamissa tai jopa luonnonsatamissa on astioiden pesupaikkoja, mitä olisi suositeltavaa käyttää. Mutta rehevöityminen ei ole ainoa Itämeren ongelma, vaan myös haitallisia aineita päätyy eteen. Veneilijät joutuvat käyttämään varsin paljon vesistöllä haitallisia aineita, kuten polttoaineita ja öljyjä. Ja niiden oikea käsittely on tärkeää. Eli kun tankkaat, niin huolehdit, ettei ylimääräisiä polttoaineita valu mereen. Ja sitten on myös paljon tämmöisiä muita haitallisia aineita, kuten esimerkiksi myrkkymaalit, mitä veneen pohjaan käytetään estämään pienelijöitä. Ne on tarkoitettu estämään pienelijöitä myrkyllisyyden avulla, mutta samalla ne aiheuttavat haittaa myös kaikille muille edessä oleville eliöille. Joten on tärkeää, että niitä käytettäisiin mahdollisimman vähän. Nykyään on käytössä varsin paljon jo tämmöisiä myrkyttömiä vaihtoehtoja, jotka osittain on semmoisia niin liukkaita, ettei niihin tartu mitään aineita. Tai toinen vaihtoehto on, että ne on verran hyvä pinta pestä, että jos on mahdollisuus veneen pohjaa pestä, niin kannattaa näitä käyttää. Tällöin myös pystytään vähentämään polttoaineen kulutusta, kun pohja on liukas ja puhdas, niin vene kulkee helposti. Kun taas jos on tilanne, että ei ole oikeastaan muita vaihtoehtoja kuin käyttää myrkkymallia, niin silloin kannattaa käyttää vähän pienempiä määriä niitä, koska pienemmälläkin määrällä Itämeren alueella pärjää. Ja nämä maalikauppiaiden suositukset maalikerroksen paksuudesta on yleensä ylimitoitettuja, koska heillä on tarkoitus myydä paljon maalia. Mutta nyt toivottaisin kaikille ympäristö- ja vesistöystävällistä kesää. Joo. Kiitos myös Pekka Paavilaiselle Varsinais-Suomen ELY-keskuksesta. Viime vuonna järjestettiin Itämeripäivä ensimmäistä kertaa Turussa 23 organisaation yhteistyönä. Ja tämä päivä lanseerattiin Helsingissä vuonna 2019 jo Nurmisen säätiön aloitteesta. Ja päivä järjestetään joka vuosi elokuun viimeinen torstai. Ja Itämeripäivän tavoite on kirittää konkreettisia toimia Itämeren tilan parantamiseksi, mutta kiinnittää katseesi myös Itämeren ainutlaatuiseen ja rikkaaseen kulttuuriperintöön. Ja tavoitteena on viettää päivää laajasti tapahtumien, tempausten ja koulutusten parissa, johon myös sinä ja sinun organisaatio on tervetullut mukaan. Eli ottakaa minun yhteyttä, jos olette kiinnostunut tulla viettämään ja järjestämään tapahtumia Itämeripäivänä tänä elokuussa. Taltso kontakt med mig om ni vill delta i Östersjödagen och arrangera någonting. Den arrangeras den 26 augusti, en torsdag. Och det finns redan planer på program från morgon till kväll, men att vi tar väldigt gärna emot flera aktörer till den dagen. Ju flera desto bättre. Viime vuonna järjestettiin 12 yleisötapahtumaa Turussa Itämeripäivänä. Ja suosituin tapahtuma oli Arkipelago Siijatsin ja Pidä saaristo siistinä ry:n yhteiskonsertti Pidä saaristo siistinä ry:n huoltoalus Roopen kannella Aurajoissa. Ja me saammekin seuraavaksi kuulla ja nähdä Jussi Fredriksson trion esitys, joka taltioitiin silloin. Sävellys nimeltä Rock on pianisti Jussi Fredrikssonin käsialaa ja se on syntynyt Aspöössä
inspiraationaan saaren upeat kalliomuodostumat. Tämä kappale löytyy myös yhtyeen kesällä ilmestyvältä saaristoaiheiselta Archipelago Sea Yachts Tales-levyltä. Ja Fredrikssonin lisäksi triossa soittaa bassoa Jori Huhtala ja rumpuja Mika Kallio. Ja videokuvaus, leikkaus ja äänet Ilkka Arola, Timo Korkalainen ja Mikko Rauola. Thank you.
Joo, mä oon itse liikkunut paljon Nöötön saaristossa, mihin mä myös lasken Aspöön, ja mä kyllä sain sellaisen tunteen niistä Aspöön kalliosta tästä kappaleesta. Mä olen siis Tuve Holm, ja mä työskentelen Turun kaupungin Itämeri haasteessa. Ja Itämeri haaste on Turun ja Helsingin kaupunkien perustama ja koordinoima kansainvälinen verkosto, joka tekee töitä puhtaan, tuottavan ja yhteisen Itämeren eteen. Ja se on perustettu vuonna 2007 silloisten Helsingin ja Turun kaupunginjohtajien toimesta. Onko se sinunkin organisaatiollesi tärkeää? Liity mukaan. Että tässä on yli 315 organisaatiota ja se on siis ilmainen verkosto, joka työskentelee Itämeren hyväksi joka päivä. Ja me teemme paljon yhteistyötä eri tahojen kanssa, josta tämä on hyvä esimerkki. Ja viime kesänä niin me teimme Pidä saaristo siistinä ry:n kanssa yhteistyötä mahapuruja muovista roskaantumisen vastaisessa kampanjassa, jolloin teimme seuraavan videon. Thank you.
olen Anna Räisänen ja toimin hulevesiasiantuntijana Turun kaupunkiympäristötoimialalla. Kaupungeissa sadevedet, joita kutsutaan hulevesiksi, johdetaan katujen alla risteileviin hulevesiviemäreihin, josta ne puretaan suoraan lähimpään vesistöön. Eli tästäkin kaivosta kaikki vedet ja sen mukana kulkeutuvat roskat päätyy Aurajokeen ja siitä suoraan mereen. Mä olen Jutta Vuolamo ja työskentelen Pidä saarista siistinä ry:llä projektikoordinaattorina. Minkä tyyppistä roskaa Itämereen päätyy hulevesien mukana? Yleisimmät roskatyypit ovat tupakantumpit ja erilaiset muovit, kuten vaikkapa tällaisissa eväspakkauksissa käytetyt kertakäyttömuovit. Suurin osa näistä roskista päätyy meriin kaupunkiympäristöstä ja yleensä vieläpä oikeastaan tavallisen käsistä. Joten meistä jokainen oikeastaan voi vaikuttaa siihen, että kuinka roskaisia nämä meidän vesistöt ovat. Joo, olen Olli-Pekka Mäki, Turun kaupungin ympäristönsuojelupäällikkö. Ja vastaan meillä kaupungin ympäristönsuojeluasioiden niin kuin hoitamisesta. Vesistöjen roskaantumisella on monia ekologisia, terveydellisiä ja taloudellisia haittoja. Toki me ei tiedetä ihan kaikkia roskaantumisen vaikutuksia. Muoviroska voi itsestään sisältää haitallisia aineita, palonestoaineita, pehmentimiä, pintakäsittelyaineita. Sitten toisaalta vesistössä muoviroska voi kerryttää itseensä haitallisia aineita ja sitä kautta ne voi päätyä meren eliöihin. Ja sitten mikromuovi voi tietysti sitten kertyä vesistössä pieneliöihin ja sitä kautta meidän ravintoketjuun. Entäs miltä näyttää meri pinnan alta? Sen näemme seuraavaksi Turun seudun sukeltajien videosta. Video on tehty tusinan verran sukeltajien yhteistyönä. Suurkiitos kuuluu sukellusjaoksen jäsenille, jotka olivat innokkaasti projektia toteuttamassa, sekä erityiskiitos menee Temelle kuvauskaluston valmistelusta ja jälkieditoinnista sekä äänisuunnittelusta. Welcome to the SUEX Athor Series Winter Competition in Classic D12 Nitrox Series. Today's race is held in Turku Quarry, and the total length of the track is 500 meters. On the top side, there is a bit of breeze that you can see from the flags. The racers have a U.S. tracking device in their D12s, and we at home can see the progress via underwater cameras and Google Earth tracking. The track is marked with underwater buoys that the racer needs to go around, similarly to a sailing competition. The conditions for the race are excellent. Underwater, the ice lets some sunlight through, and the water is cold but crystal clear. The Athor Series DPVs are capable of 200 newtons thrust and 100 minutes of burn time, which should make the race interesting. Here you see the pilots preparing for the race. They have 4,800 liters of Nitrox 32 in their tanks and are wearing dry suits to stay warm. Here we can see a safety DPV pilot start checking the track. And the safety DPV pilot is giving the okay sign for the race to start.
Here you can see the race main judge, the Beard Man. And the race is on. The gray racer has a good start and is able to clear the first buoy. There are quite a few divers spectating the race underwater. Gray racer and green racer are almost neck to neck when we approach the next buoy. Green racer has reached the turning point and is racing back towards the finish line. Wow, is that a mermaid I see? I need to clean my glasses. The green racer has now only 2 seconds lead over to gray and blue. It will be a tight race. Joo. Kiitos myös sukeltajille. Olen itse sukeltanut nuorena aikuisena ja muistan, kuin jännittävää se on ja silmiä avaavaa puuhaa. Mä halusin kiittää kaikkia osallistumisesta ja muistakaa jättää terveiset #PaxNaavis vielä ehtii maanantaihin asti, eli toukokuun sisällä. Ja kuten kerroin, niin osallistujien kesken niin arvotaan hienoja palkintoja, mitkä kumppanit on lahjoittanut tänne mukaan. Tack till alla för deltagande. Kom ihåg att dela era hälsningar i social media med #PaxNaavis under maj månad. Och bland deltagarna så lottas ut priser som våra kompanjoner har donerat. För jag säger mina sista tack så skulle jag vilja fråga min praktikant Milla om det har kommit några frågor i chatten. Joo, hej vaan kaikille. On tullut ihania tervehdyksiä ja toivotuksia. Anneli Pietilä muun muassa kertoo sitä, että todennäköisesti merirauha julistetaan uudessa kaupungissa satama soi-tapahtumassa. Ja jos jollakin on jotain kysymyksiä tai sellaista, mitä haluaa jakaa, niin muistaa vaan ottaa ton mykistyksen pois, niin ehtii nyt esittää kysymyksistä. Jos ei, niin takaisin maatuuvelle. Okei. Kiitos. Kiitos Milla. Joo, jag skulle vilja tacka alla kompanjoner. I år så har vi haft med Åbo båtvarv, Turun Mikaeli seurakunta, Helsingfors och Åbo stad, Viking Line, Kajahdus, Jats City Turku och Arkipelago Sijats, Finlands sjömanskyrka, Hållskärgården Ren, Airisto segelsällskap i Åbo, Sirokoru, Paavo Nurmi Games, Egentliga Finlands närings-, trafik- och miljöcentral, Åbo-regionens dykare, föreningen Suomen sukellushistoriallinen yhdistys, Finska sjöräddningssällskapet, Pilvilinna Mediahaus, Arjasmaa-yhtiöt, Pyster, Turun Pursiseura och Turun naispoliisilaulajat. Ja lopuksi siirrymme telakalta takaisin Saaristomerelle. Videon taustalla kuulemme Turun naispoliisilaulajien lauluyhtyeen Sireenit esittämän laulun Laineilla Liidellen Helenan Heimolan johdolla. Ja videon Pilvilinnan talonmiehen käsialalla.